Moikka! Mä oon Riikka ja sä siellä oot tullut mun neulekanavalle nimeltä Palasia arjestamme. Eli mä kerron täällä mun neulejuttuista suunnitelmia, valmiita töitä ja sitten keskeeräisiäkin. Ihana kun sä oot tullut tänne ja tervetuloa hetkeksi mun neulejuttujen pariin. Mulla on tällä kertaa tässä aika monenlaista sisältöä ja eka mä voisin mainita nämä, jotka mulla on päällä. Eli täällä alla mulla on tää haitulapaita, jota mä oon muutama jakso takaperin esitellyt valmiina. Ja sitten mulla on tää sammaltakki, joka oli viimeksi valmiina, mutta tästä puuttuu napit. Niin nyt mä oon tähän saanut laitettua napit kiinni. Mä lupasinkin, että mä voisin laittaa teille sitten tähän videoon kuvia tästä, kun tää paita on valmiina. Niin mä laitan tähän viereen nyt kuvia tästä paijasta, miltä tää näyttää valmiina. Tää on siis tämmönen neuletakki. Ja mä oon omellut tähän nyt nämä napit. Näitä voi pitää kiinnikin, mutta todennäköisesti mä pidän näitä auki tai sitten pidän vaan muutama tästä yllältä kiinni. Ja mun mielestä oli kiva, kun joku kattoja oli siellä huomannut, että nämä passaa tosi kivasti yhteen. Ja munkin mielestä tämä on jotenkin tämmönen ihana väripari. Tämä kesäinen teepaita ja sitten tämä neuletakki. Jos sä kiinnostaa tämä neuletakin ohje, niin tää löytyy Ravelystä maksullisena. Ja tässä videon alapuolella sä saat sieltä lisätietoja tai muuta, niin kuin tämän videon tietoja, niin sieltä löytyy sitten tämä ohje. Eli tämä on sammalla neuletakki ja tämä on Ravelyssä maksullisen tämä ohje. Ja sitten mä voisin näyttää taitolehtiä. Eli tämä on tämä uusin taitolehti, joka on tullut nytten kesäkuussa. Ja täällä on mun suunnittelema huiviohje. Jostakin syystä se huivi ei ole vielä tullut mulle perille takaisin, että mä oon oottanut sitä tuota kuvauksista, mutta se ei ole tullut, niin mä sitten ajattelin, että no en mä viiti enää ootella, että mä kerron tästä ja näytän sen huivi sitten, kun se mulla on. Eli tämä on taito 3 ja 2023. Ja täältä löytyy siis mun suunnittelema huiviohje. Eli tämä huivi on tämmönen kuin Emily. Tämä on tämmönen huivi, jossa on pitsineuletta ja sitten aina oikein neuletta. Ja tämä on tämmönen suorakaiteen mallinen. Ja aina kyllä näissä on tosi ihania kuvia näissä lehissä ja on tosi moniakin. Mä oon Instassa jakanut näitä jo aiemmin. Tää huivi on suunnilleen 1,5 metriä pitkä ja leveys on semmoinen vähän vajaa 40 senttiä. Ja tässä on DK-vahvainen lanka, eli sasakramassa on 2,5 metriä. Ja mä oon käyttänyt tähän lankana semmoista säijenvuulin säijenmerinoa. Eli se on 100% superruoskäsiteltyä merinoa. Ja tähän menee 300 grammaa sitä lankaa ja tässä on 3,5 mm puikot. Tuossa näkyy vielä pari kuvaa tuolta toiselta sivulta. Ja tässä on aina muutama näitä neuleohjeita ja sitten tässä on muitakin ohjeita. Täältä löytyy tämmönen tuttu paita. Sitten täällä oli tämmösiä aurinkovärjättyjä donitseja, hiusdonitseja. Ja sitten täältä löytyy tämmönen piilo rahiohoje. Sitten löytyy tuo mun huivi tosiaan. Sitten tuossa oli tommosia korujakin. Mutta neuleita on tämmönen mimmipaita. Ja sitten on vielä sukkaohoje. Tämmönen jäätelökesä sukat. Eli tää on siis taito 3/23 lehti. Ja mulla on näitä nyt 2. Joten mä ajattelin, että mä voisin arpoa tämän toisen teille. Eli jos sulla ei ole tätä lehtiä, niin kommentoipa tuohon video alle jotakin ihania kesäterveisiä, vaikka että mitä sulla on tällä hetkellä puikoilla. Onko sulla jotakin suunnitelmia, vaikka reissua kesäksi tai ihan mitä vaan. Eli kun kommentoit tuohon video alle, niin osallistut tämän arvontaan. Ja laitetaan silleen arvonta-aikaa, että tähän on aikaa osallistua nyt parisen viikkoa. Eli olisiko se 16. päivä heinäkuuta sunnuntai, taitapa olla. Niin silloin vielä voi osallistua. Mä sitten seuraavalla viikolla kuvaan video ja julkaisen voittajan. Eli heinäkuun 16. päivä voi vielä osallistua tämän lehden arvontaan. Eli kun kommentoit tähän video alle. Ja mä sitten näytän sitä huivia tarkemmin, kun mä sen saan. Se tosiaan on vielä tuolla taitolehdessä. Sitten voitaisiin katsoa näitä vähän perinteisempiä asioita, eli valmista työtä ja keskeeräistä työtä. Ja valmiin työn lanka mulla löytyy täältä. Eli nämä on nämä kesäsukat, jotka on siinä Sarin kesäsukkakalissa kesäkuun ohjeena.
Ja mulla on tämmönen Buffalan ohut sukkalanka, suunnilleen se 400 metriä saasakrammassa. Ja tämä on tämmönen, se on vähän tuommoista glitteriä. Ja nyt mulla on täällä valmiina nämä sukat. Näiden sukkien nimi on siis Samoy Solstice Socks. Ja nämä aloitetaan tältä varresta. Ja mä oon neulunut sen pienemmän koon. Ja mulla on 2,25 mm puikot. Ja nämä sukkablokkerit on 36. Ja nämä just mahtuu näihin. Eli näistä tuli sitten lopulta tuolle meidän ekaluokkalaisille sukat. Mä näitä kokkelin oman jalkaan, mutta tämä varsi on sille, että kun tässä on koko ajan tätä palamikkoa, niin se oli niin tiukka, että nämä ei sitten ollut mulle sopivat, niin tekin näistä sitten tulee meidän tytölle sukat. Mä oon siis aloittu tältä varresta ja mä tekin sille, että mä tekin tuohon vähän yli kantapäähän nämä erikseen ja sitten tekin yhtä aikaa. Ja täällä on leviä nauhakavennus ja tää on tosi ihana, tää pitsi tässä eessä. Tän yhteisneulonnan eli Kalin ideana on se, että neulotaan siis 4 peräkkäistä kuuta sukkia ja ne ohjeet on ravintolassa maksullisena. Ja tämä oli siis kesäkuusukka ja tällä viikollahan sitten vaihtuukin heinäkuun, niin tulee taas uusi sukkaohje. Näistä tuli nytten tule meidän ekaluokkalaisille sukat ja sitten mä vähän mietin, että tekisinkö mä ne seuraavat sukat sitten tolle meidän 5-vuotiaalle ja sitten tekisin vielä 4-vuotiaalle ja sitten tekisin itselle ne viimeiset. Pitää vähän katsoa, mutta tytöt nyt jotenkin ihastun tähän keltaiseen lankaan ja sitten mulla oli semmoinen valkokeltainen se toinen lanka, niin voi olla, että mä nyt neulonkin tyttöille näistä sukkeja, sitten viimeiset teen vasta itselle. Tosi kiva malli. Tää on sille aika työläs, mutta lopulta tässä alkoi sitten muistaa jonkun verran edes ulkoa tuota kaaviota. Ja mä oon nämä viimeistellyt niin kuin yleensäkin viimeistelen, että mä oon nämä kastellut ihan kokonaan. Sitten vähän on puristellut vettä pois ja sitten laitoin näiden blokkereiden päälle kuivuun. Eli kun nämä ottaa noista blokkereista, niin näkee, että näissä on tosi hyvin auennut nuo palamikot ja pitsit. Mä punnittin, niin tota lankaa jäi ihan vähän vajaa 50 grammaa jäljelle. Eli suunnilleen puolet meni, mutta näistä saisi tosiaan vaikka sille meidän 4-vuotiaalle sitten sukat vielä. Ja sitten saisi siitä toisesta pyyhistä tuolle 5-vuotiaalle. Ja sitten jos tästä jää vielä jämä, niin siitä toisesta ja tästä jämästä niin saisi vielä itselle sitten sukat. Eli saisi ne 4 sukat sitten 2 pyyhistä. Mutta katsotaan nyt, miten tässä käy. Tämä ohje löytyy tosiaan ravintolasta maksullisena ja mä tämänkin linkkaan tuohon videon alle, niin pääsette katsoa sitä ohje kiinnosta. Tosi mukava oli näitä neuloa ja odotan kyllä, että pääsen neuloa sitten heinäkuusukkiakin. Oottelin sitä, että sen heinäkuun sukkaohje ilmestyy, niin mä sitten ajattelin, että no mä aloitan tässä välissä miehelle sukat, joita mä oon suunnitellut jo kauan. Ja mulla on täällä tämmöistä harmaa rusoittavaa lankaa. Eli tämä on tämmöistä Wulmi Vamsi. Tää on PFL-sukka. Eli 75 on tuota PFL ja 25 on vahvikettä. Ja tää on tämmöistä ohutta, eli 100 grammaa on tuo reilu 400 metriä. Mä otin tästä videoita, kun tämä oli vyyhillä, ja mä voisin laittaa niitä tähän viereen, niin näette, että miten tämä on muuttunut kuin tämän kerrin. Eli siinä vyyhillä oli sille, että siinä oli aina osioita vaaliampaa ja tummempaa harmaata, ja sitten vähän eri ruskeita. Ja nyt kun mä oon neulunut näitä sukkia, niin tämä vähän tälleen hauskasti käyttäytyy, eli tämä alkaa tälleen finosti raidottuun. Ja tämä malli, mitä mä neulon, on se sukkaohje, jota mä neuloin tuossa keväälläkin parit, eli semmonen kuin DRK Everyday Socks. Ja tää on siis joustinneuletta tämä koko sukka. Ja sitten kantapäässä vielä tässä käreessä on tota siliä. Ja mä teen nyt siitä sitä miesten pienintä kokoa, eli omalle miehelle nämä neulon. Ja tää on ollut kyllä mukavaa neulottavaa, kun aina tuntuu, että haluaa vielä vähän neuloa ja nähdä, että mitä väriä siitä taas tulee.
tolleen vähän niinku tulee tuommoista spiraaliraitaa tuohon, mutta mua se ei ollenkaan haittaa. Mun mielestä tää on tosi kiva ja sitten passaa tähän joustinneuleeseen tämmönen lanka. Mä ajattelin, että mä sitten kun mä nämä saan valmiiksi, niin mä teen itsellekin sitten sukat jostakin tämmöisestä PFL-langasta, että teen tällä samalla mallilla. Siinä on tosiaan reilu 10 niitä kokoja siinä hojeessa ja siinä saa lapsille ja aikuisillekin sukkia. Näitä on ollut mukava tehdä ja nämä on mulle ollut semmoinen matkaneule, että jos lähdetään jonnekin autolla, niin otan nämä mukaan tai jos ollaan kylässä, niin mä oon näitä sitten vähän neulunut. Tää oli tosiaan tämmöstä Wool-Me-Vanssin värjäämää lankaa. Mutta nämä täällä valmistuu hitaita ja sitten heti kun tulee heinäkuu, niin mä aloitan ne toisetkin sukat. Ja sitten mulla on vähän koska suunnitelmissa, että mä voisin vielä neulua itselle yhden kesätopin, mutta siitä mä en ole ihan varma vielä. Mä kuitenkin uskon, että jossain vaiheessa näissä tulevissa jaksoissa mä siitä kerron, jos mä oon aloittanut sen. Viikon päästä on jo Jyväskylän neulefestarit. Jos sä näet mua siellä, niin tuha ihmeessä moikkaamaan. Ois tosi kiva neulua aina toisten seurassa siellä. Ja mulla itselläkin, että mä lähden kahden kaverin kanssa yöpymään samaan hotelliin, mutta meitä lähtee yhteensä täältä Oulusta samalla kyytillä 4. Niin jotenkin olisi kiva sitten, että siellä perilläkin niin kuin olisi vaihteleva se porukka, kenen kanssa on. Ja olisi mukava neuloa niin kuin monenkin kanssa siellä. Joten jos tulet Jyväskylän neulefestareille, niin moikkaahan siellä. Ja jos sua kiinnostaa arvonta, eli jos sua kiinnostaa tämä lehti, jota mä äsken tässä näytin, eli tämä taito 3, niin kirjoita tuohon alle jotakin kommenttia, niin osallistut arvontaan. Ja mä arvon voittaja sitten heinäkuun puolen välin jälkeen. 16.7. ehtii vielä osallistua, niin sen jälkeen mä tosiaan arvon sitten voittaja. Ihana kun sä olit siellä. Aivan ihanaa kesäkuun loppua ja heinäkuun alkua. Ja nähdään sitten ensi viikolla taas seuraavan videon parissa. Siihen asti. Moikka!